keskustassa ostoksilla kun nyt kuljetaan. Pukumies muotikeskuksessa silloin tavataan. Laatutuotteistansa pukumies tunnetaan. 2 kerrokseen tule siis tutustumaan. Pukumies muotikeskuksessa siis nyt tavataan. Tuotteet edulliset voimme sulle osoittaa. Oulun keskustassa pukumies muotitalossa. Iso kenkäkauppa ensikerroksessa on. Oulun suurimmasta valita niin helppoa se on. Ja viereesi kun katsot näet laukkuosaston. Populaarin levysoppi hyvää musaa tarjoaa. Sieltä löydät uuden älppärin tai miksei kasetin. Sua hyvin palvellaan. Cafe Narritar on paikka, jossa heti viihdytään. Siellä pullakahvit juodaan ja sitten lähdetään. Fotopisteeseen tuot filmin, luo kuva Petterin. Tilaat kuvat, muistat filmin, tutkit kameroitakin. Kemikaalio.com:ssa laajat valikoimat sen. Neuvot kosmetiikkaa, sieltä saat kosmetologien. Oulun keskustassa ostoksilla nyt kun kuljetaan. Pukumies muotikeskuksessa silloin tavataan.